Tervetuloa mukaan Suomen suosituimpaan coachingia, johtamista sekä itsensä kehittämistä käsittelevään podcastiin. Tänään meillä on hieno vieras mukana, Elina Koponen. Miten menee? Kiitos. Oikein hyvin. Nyt varsinkin, kun pääsi tähän podcastiin mukaan. Minkälaisia odotuksia sulla on muuten tälle podcastille? Mä uskon, että me saadaan varmaan aika hyvät keskustelut aikaiseen coachingista. Ja ehkä mä odotan sulta jotain ylläri-pylläri kysymyksiäkin. Sä vähän varoittelit, että jotain sellaisia saattaa tulla ja mä otan haasteen vastaan. Ootko siis katsonut näitä jaksoja? Siellähän yleensä vähän yllätyksenä tulee vieraille tämä painetesti. Jokaisessa jaksossa on ollut painetesti. Onko? Apua. Katsotaan, mitä nyt tapahtuu. Noniin. Mutta hei, aloitetaan sellaisella kysymyksellä, että mitkä ovat coaching-alan koulutustrendit siis tällä hetkellä tai tulevaisuudessa? Miten näet asian? No kyllä mä valitettavasti ja ehkä hyväkin asia, että tämä tekoäly, mistä nyt puhutaan, ja se on kaikkien huulilla, niin kyllä se vaikuttaa tähän niin kuin coaching-alan koulutustrendeihin myös, sekä suoraan että välillisesti. Eli nyt ne koulutukset, mitä haetaan ja mitä halutaan, niin ne keskittyy toisaalta siihen tekoälyn hyödyntämiseen, mutta myös niihin taitoihin tai niitä taitoja haetaan, mitä tullaan tarvitsemaan tulevaisuudessa, koska tekoäly tulee muuttamaan sitä työkulttuuria ja organisaatiokulttuureita. Eli ne taidot, mitä tullaan tarvimaan, niin siellä on tiimicoachingia, organisaatiocoachingia, eli tämmöisiä vähän niin kuin kompleksisempia coachingin muotoja, joihin tekoäly ei ehkä vielä pysty tarjoamaan samalla lailla kuin yksilöcoachingiin niitä ratkaisuja, niin nimenomaan sitä semmoista erikoistumista coachina, niitä haetaan. Miten muuten viime jaksossa me Lauri Paloheimon kanssa keskusteltiin tästä coachingista ja tekoälystä, niin näetkö sä sen uhkana vai miten ajattelet asiasta? No mä näin sen ehkä. Mä oon käynyt varmaan nämä samat ajatuskuviot läpi, mitä suurin osa meistä ihmisistä, että ensin tulee se kiinnostus, sitten tulee pelko, että mitä jos ne viekin meidän työpaikat. Ja nyt mä oon ehkä siinä vaiheessa, sen verran tutustunut tähän aiheeseen, että nyt ymmärtää sen, mitä valtavaa hyötyä siitä tekoälystä tulee meille olemaan. Ja nimenomaan coachingin näkökulmasta katsottuna, niin se mahdollistaa sen coaching-osaamisen ja coachingin tuomisen niin kuin kaikkien ulottuville. Se ei tule syömään meidän coachien työpaikkoja, paitsi jos se sun ikään kuin coaching-osaaminen on sillä tasolla, että se tekoäly pystyy sut siinä pesemään. Että enemmän se ehkä meille coacheille on hyvässä mielessä semmoinen yllyke, että meidän täytyy myös ylläpitää ja kehittää meidän osaamista. Eli se nostaa meidän coachien osaamista pakostakin kovemmalle tasolle ja toisaalta mahdollistaa kaikille sen coachingin. Jes, se skaalautuvuus on mun mielestä ihan loistava asia, että niin kuin ehkä aikaisemminkin sanonut, niin kun mä näen sen nimenomaan niin työelämätaitona kuin sitten kansalaistaitona ja toisaalta haluaisi tarjota sitä koko organisaatiolle. Ja todellisuudessa joku tämmöinen etulinjassa, vaikka asiakasrajapinnassa työskentelevä henkilö, niin se ei saa sitä coachingia. Ja se harmittaa mua aivan super paljon. Ja mä näen juuri sen skaalautuvuuden kautta siinä sen mielettömän hyödyn. Että tavallaan mun missio on viedä coaching-toimialaa eteenpäin ja tätä ilosanomaa, kun on itse päässyt sitä myös maistamaan, niin siksi se tuntuu hyvälle. Ja niin kuin juteltiin Laurin kanssa, niin olisi jopa ehkä enemmän epäeettistä olla kehittämättä tätä puolta. Kyllä, just näin, että siis siinähän ei olisi mitään järkeä, että me tavallaan rajataan tämä tekoälykin vain tiettyjen käyttöön, kun se mahdollistaa niin paljon hyvää. Toki siellä varmasti on niitä uhkiakin, mutta se on taas ehkä meidän ihmisten tehtävä toimia tietyllä lailla niin kuin tämmöisenä supervisorin roolissa myös, jos puhutaan niin kuin tekoäly-coachingista.
Mutta mä oon ihan samaa mieltä siinä, että kyllä coaching pitäisi olla kansalaisoikeus ja kansalaistaito. Ja kyllä sä parhaiten ymmärrät sen coachingin voiman, jos sä pääset itse coachattavaksi. Ja kun sä pääset itse coachattavaksi, niin sä opit siinä samalla ehkä myös niitä kysymyksiä ja sitä läsnäolon merkitystä. Ja kyllä sillä sellaiset positiiviset kerrannaisvaikutukset ihan varmasti on. Yes. Ja itse kun pidän valmennan näitä coaching-taitoja, ei näissä sertifioiduissa ohjelmissa, vaan niin kuin, tämmöisiä yrityksille räätälöityjä kokonaisuuksia, niin kukaan ei oikeastaan anna koskaan palautetta siitä, että Markus, sulla oli uskomaton lavashow. Tai että se kohta siinä sun puheessa oli todella merkittävä ja jäi mieleen. Se, minkä ne muistaa ja mistä ne antaa palautteen, on se, että tämä toinen, siis harjoitustilanteessa, pystyi oikeasti auttamaan mua. Ja sitten kun me vaihdettiin rooleja, niin mä huomasin, että mä pystyin luottamaan siihen prosessiin, että kun kysyy, on läsnä, kuulee toisen, niin se sai siitä hyötyä. Ja ne on niitä siis voimaannuttavia, semmoisia kokemuksellisia hetkiä, josta tulee aina se palaute. Tän on niin kuin rekisteröinyt. Mitä sanoisit sitten, että millaisia, vähän liittyy tähän samaan aiheeseen, mutta millaisia tietoja, taitoja, osaamista tai asenteita coachien tulisi kehittää nyt niin kuin tulevaisuudessa? No totta kai just tämä ymmärrys tekniikan hyödyntämistä kohtaan on ihan oleellista. Toki ihan varmasti sä pystyt menestymään coaching-alalla ilman sitä tekoälyäkin. Varsinkin jos sulla on jo siellä tietynlainen uskottavuus ja brändi ja asiakaskunta, niin kyllähän se niinku ruokkii itseään. Mutta tästä itse asiassa tullaankin sitten siihen toiseen taitoon, mitä me coacheina tarvittaisiin, niin se on itse asiassa hyvinkin tämmöinen arkinen, eli myynnin, markkinoinnin taidot. Et ne helposti unohdetaan tämän kaiken muun niin kuin korkealentoisen coaching-osaamisen niin kuin ohella. Että et sä oikeastaan tee sillä tekoälyosaamisella tai executive coach-osaamisella tai tiimicoaching-osaamisella oikeastaan yhtään mitään, jos et sä osaa myydä itseäsi coachina. Jos et sä osaa tarjota sitä palvelua ja perustella sitä ja sen hyötyjä, niin tämän mä nostaisin kyllä myynnin ja markkinoinnin perustaidot. Vau. Mä tiedän, että sä tykkäät tästä vastauksesta. Mähän satuin olemaan puhujana tämmöisessä teidän järjestämässä Change Masters konferenssissa ja mun puheenvuoron ydin oli se, että kuinka menestyä coaching-alan yrittäjänä ja mä nostin siinä esiin tämän myynnin kanssa ja kuten huomattiin, siitä itse asiassa tuli niin kuin paljon kysymyksiä. Kyllä. Ja sitten just, että millä tavoin sitä myyntiä tehdään, että kun pitäisi olla niin kuin monta tapaa ja väylää. Se, että käyttää omia verkostoja on todella hyvä ja aika nopeakin tapa saada diilejä aikaan. Sitten meillä on vaikka sähköpostimarkkinointi. Mä oon lähettänyt itse henkilökohtaisesti noin 10 000 mailia. Ja viimeisin, kun lähetin 1000 mailia, niin sain yhden vastauksen. Siinä luki, että poistaisitko minut sähköpostilistalta, kiitos. No, en kerro tästä enempää, mutta tämä on niin kuin tämmöinen kokemus. Sitten meillä on tämä sosiaalinen media ja sosiaalinen myynti, social selling. Mä uskon siihen, mutta se on yleensä vähän pidempi tie. Että sitä ei niin kuin sitä kauppaa rupea tippumaan heti, ei ensimmäisen vuoden aikana, eikä välttämättä toisenkaan vuoden aikana. Siis tämä on mun kokemus nyt. Joo, no mutta ihan sama täällä. Joku muu voi onnistua paremmin ja tsemppiä sinne. Mutta se, mitä vierastetaan eikä haluta kuulla monesti, on se, että meidän pitää olla proaktiivisia asiakkaan suuntaan ennen kaikkea puhelimitse. Sopia tapaamisia. Niin tosi kiva, että nostit tämän esiin. Ja mä aina sanon, että
ensin meidän pitää olla niin kuin myyjiä, jotta me saadaan sitten tehdä sitä, mitä me rakastetaan. Eli coachata ihmisiä. Kyllä. Ja tämä on vähän semmoinen, niin kuin, tämä pitäisi olla jokaisen niin kuin mindsetti. Mutta osalla on luurikammua. Se on tietysti aika raakaa hommaa, siis se on raskasta hommaa. Siitä pitää saada mahdollisimman kivaa. Sitten just se osaaminen, että kuinka lähestyä, mistä asiakkaita sitten etsitään, miten mä prospektoin, mitä mä sanon siinä puhelussa alkuun. Entäs sitten kun tulee se seuraava tapaaminen, niin mitä siellä niin kuin tapahtuu ja minkälainen materiaali pitäisi olla. Niin tavallaan tämmöiset peruspalikat, jos se ei ole kunnossa, niin se itsessään on jo aikamoinen hirvitys. Kyllä. Ja tässähän niin kuin on loistava esimerkki siitä, miten kaksi osaamisaluetta tukisi toisiaan ja pitäisi tukea toisiaan. Eli myynti ja coaching. Yes. Et toisaalta me coachit tarvittaisiin niitä myyntitaitoja. Ja mä itse myös lukeudun siihen kastiin, että mä välttelen sitä kylmäsoittelua kaikin mahdollisin keinoin. Mä oon kutsunut sut kylään, että tehdään niin yhdessä. Mä en ole nähnyt sua vielä. En ole, tämä kuuluu tähän välttelytaktiikkaan. Mutta joo, siis käytännössä koko työurani olen myyntiä tehnyt ja käytännössä koko työurani olen yrittänyt vältellä ja keksiä kaikkia niin kuin tekosyitä sille, miksi mä en soittaisi, niin kaikkea muuta. Ja tämä sosiaalinen mediahan on myös semmoinen, että mä allekirjoitan tämän, että mä yritän olla aika aktiivinen siellä LinkedInissä. Ja toki siinä on taustalla tämä niin kuin myyntiajatus, että sieltä tulisi niitä asiakkuuksia. Niin se on meillä kaikilla. Mutta kyllä ainakin minun kokemuksen mukaan, niin kuin varmaan sullakin oli se, että ei sieltä linkkarista ole sitä kauppaa. Nyt ehkä mä teen jonkun asian väärin, mutta ei sieltä ole tullut sitä ihan hirveästi. Että kyllä ne kaupat tulee aika lailla sillä vanhanaikaisella tekemisellä ja tietysti sillä niin kuin BCI:n kohdalla sillä, että meillä on pitkä historia ja paljon suosittelijoita ja sitä taustaa. Mutta joo, siis myyntitaidot, myyntitaktiikat, se myyntiosaaminen on semmoinen, mitä me tarvittaisiin coaching-alalle ja monet coachit niitä kaipaa. Ja sitten taas toisaalta coaching-alalla olisi aika paljon tarjottavaa myyntipuolelle. Ja tässähän sä oot, Markus, ihan niin kuin pioneeri. Sulla on myynnin ja coachauksen yhdistelmä, eikö niin? Joo, siis itse asiassa huomenna on tulossa taas kerran tämä coachaa ja closeaa. Me tehdään siis yhteistyössä myynnin ja markkinoinnin ammattilaisten kanssa. Otettiin tämmöinen ikään kuin pilotti ja nyt se näyttää jatkuvan ja nyt tuli viimeksi kysymys, että tämä maksimimäärä, niin voidaanko vähän kasvattaa, kun siellä olisi vielä toinen moinen. Eli huomenna on veto tulossa siitä ja se näyttäisi olevan semmoinen, mikä kiinnostaa. Ja kun siinä yhdistyy se, että jos coachingissa on tärkeintä ensinnäkin ymmärtää toista. Ja jotta sä ymmärrät toista, niin pitää kysyä niitä oikeita kysymyksiä. Ja sitten saattaa tapahtua oivaltamista ja ajattelun kirkastamista. Ja sitten jos miettii myyntiä, mikä olisi tärkeämpää kuin ymmärtää sitä asiakasta, siis ensinnäkin ihan ihmisenä, mutta sitten sen lisäksi sitä tarvetta. Niin tässä on niinku ihan mieletön mahdollisuus ja mä oon täysin sitä mieltä ja itse sen kokenut, että asiakkaita voi coachata. Kyllä, ja mä uskon, että tämä on semmoinen supervoima, mikä meillä coacheilla on, mitä me voitaisiin viedä sinne myynnin maailmaan. Et kun itse on pyörinyt kummassakin skeneessä niin sanotusti, niin kyllähän se myynti on ennen kaikkea sitä luottamuksen rakentamista. Joo. Myyntihän on aina kahden ihmisen välinen suhde. Et vaikka sulla on siellä joku tuote tai palvelu, mitä sä myyt, niin kyllä se ihminen ostaa sinulta. Ja kyllähän se haluaa ostaa sinulta, jos hän luottaa sinuun ja tuntee olonsa niin kuin arvostetuksi ja kuunnelluksi. Ja yllättävän harva myyjä osaa sitä.
tehdä sen asiakkaan olon niin kuin kuuluvuksi. He tulee sinne ja paukuttaa niitä niin kuin omia ratkaisuja kuuntelematta sitä todellista tarvetta. Ai että tämä on kyllä semmoinen aihe, että tästä voitaisiin toinen podcasti pitää. Joo, ja otetaan Kim Väisänen mukaan vielä Kyllä. tähän. Ja sitten itse asiassa Ruba sopisi aika kivasti kanssa niin neljästään vetästään. Joo, se on juuri näin. Ja täytyy sanoa vielä yksi juttu, että kun siellä konferenssissa mainitsin, että monet hioo niitä nettisivuja niin kuin viimeisen päälle, että se on niin kuin, että aina vähän parempaa ja muuta. Niin tässä mietin, että mulla on siis nettisivut ollut 6 vai 7 vuotta yhteensä. Niin nyt sain sitten konferenssin jälkeen, ihan siis seuraavana päivänä, niin katsoin Squarespace, sieltä oli tullut viesti ja katsoin, että se on varmaan mennyt jotenkin jumiin tämä mun nettisivu, mutta siellä oli siis yhteydenottopyyntö. No niin. Eli näinkin voi tapahtua, mutta se on mahdollista. Nimenomaan näyttäisi olevan mahdollista, mutta se on taas kans pitkä tie, että me ei voida aggressiivisesti odotella siellä kotona, että joku soittaisi, että mä haluan sulta ostaa, vaan meidän pitää itse lähteä toimimaan. Ja kannustan kaikkia nyt teitä kuulijoita, kaikki asiantuntija-alan ihmiset, niin näyttäisi olevan semmoinen haaste just tämän myynnin kanssa, niin kannustan, että haastakaa itteenne siinä, testatkaa sitä, lähtekää toimimaan. Jos teille on osaamista, niin hankkikaa sitä. Ja tiedän, että on aina vaikea maksaa jollekin sitten jostain valmennuksesta, kun haluaisi tehdä itse, mutta jos sä tunnistat, että sä oot vuosia miettinyt, niin ehkä on hyvä turvautua sitten johonkin sopivaan valmentajaan. No niin, nyt sitten semmoinen kysymys, että kuka sä itse asiassa olet ja mistä tulet ja minne sä oot matkalla? Joo, tämän ennakkokysymyksen mä sain etukäteen ja mä yritin keksiä tähän jotain kauhean hienoa vastausta. Mä en halua aloittaa tittelillä ja työllä, niin mä aloitan nyt tämmöisellä ajatuksella, että mä olen 41-vuotias elämäntapa innostuja. Se on ehkä se minua kuvaavin sana. Elämäntapa liikkuja. Se tulee taas tuolta niin kuin entisestä työurasta. Ja äiti, vaimo ja sitten vasta ohjelmajohtaja BCI:llä eli Business Coaching Instituutissa. Kerro vähän Business Coaching Instituutista, eli mitä te teette? No meidän tehtävä on kouluttaa coacheja. Eli me järjestetään sekä ihan perus coaching-koulutusta, akkreditoituja koulutuksia ja sitten huolehditaan myös coachien jatkokouluttautumisesta. Eli nyt kun puhuttiin tästä, että mitä nyt taitoja coachit tarvii, mitä koulutustrendejä, niin se on oikeastaan se mun tehtävä BCI:llä tuottajana ja ohjelmajohtajana haistella niitä trendejä ja markkinoita, että minkälaisia coacheja meiltä odotetaan, minkälaisia coacheja tarvitaan ja mitä taitoja coachit tarvii. Niin se on se mun työ ja nyt kun puhuttiin tästä myynnistä, niin tämä on ollut aika hienoa huomata ihan käytännössä, että tämä myyntitaidot ja niiden niin kuin kouluttaminen ja niihin liittyvä koulutus on itse asiassa meilläkin nyt kovassa kysynnässä, että toiveita on tullut coacheilta, että siihen tarvitaan apuja siihen myyntiin ja nyt kun pistettiin meidän Learning Labit tarjolle, mikä keskittyi nimenomaan tähän myyntitaitojen valmentamiseen, niin nehän meni täyteen nopeammin kuin varmaan mikään muu on aikaisemmin mennyt. Kuka niissä oli muuten kouluttajana? Näissä coaching läpissä. Olisikohan ollut Markus Ikonen? No. Nyt menee joka aika kovaksi mainostamiseksi. No mutta summa summarum oli kuka tahansa. Toki me aina haetaan parhaat kouluttajat meidän koulutuksiin ja siksi Markus sä oot siellä mukana, mutta oli kouluttaja siellä kuka tahansa, niin sille on tarvetta sille myyntitaidon. Puhuttiin hieman narsistisista puolista tuossa ennen tätä aloitusta ja nyt mä huomasin, että tässä olisi semmoinen pieni paikka saada kuva, että nyt se narsisti Markuksessa heräsi. Joo, huomiohakuinen.
Kyllä. Hei tästä mä saan niin kuin kysymyksiä varmasti sinä vielä enemmän, että missä työelämän roolissa tai tehtävissä nämä coaching-taidot on tärkeitä tai hyödyllisiä. Et kun siellä on asiantuntijoita, siellä on johtajia ja sitten siellä on myyjiä ja projektijohtajia, niin kerro vähän tästä. No kyllähän se tähän asti on se asetelma ollut se, että ne on ne johtajat ja HR-päättäjät, HR-puolen ihmiset siellä organisaatioissa, jotka niitä coaching-taitoja on ensisijaisesti lähtenyt niin hakemaan. Mutta faktahan on se, että kyllä niistä coaching-taidosta hyötyy ihan kaikki. Ja mitä isompi porukka siellä organisaatiossa hallitsee ja ymmärtää coaching-taitojen päälle, niin sitä hyvinvoivampi se organisaatio on. Sehän on se on niin kuin perus kansalaistaito, perustyöelämätaito nyt ja tulevaisuudessa, että sä pystyt johtamaan itseäsi, pystyt johtamaan muita semmoisella niin kuin arvostavalla, vuorovaikutteisella, läsnä olevalla otteella. Ja kun ajatellaan nykypäivää ja tulevaisuuden organisaatioita, tämä on niin kompleksista ja jatkuvaa muutosta ja puhutaan maailmasta ja kaikesta epävarmuudesta, että ja joudutaan tekemään nopeita päätöksiä ja muutoksia ja suunnanvaihtoja, niin eihän semmoinen vanhanmallinen johtamistapa oikein toimi, semmoinen kankea, jäykkä yrityskulttuuri. Niin silloin se coachaava ote siellä työpaikalla, se vapauttaa ihmiset ja asiantuntijat tekemään päätöksiä, johtamaan itseään ja reagoimaan niihin muutoksiin. Että kyllä mä näkisin, että jos ei sitä coaching-taitoa ole, niin vaikeaa tulee olemaan kyllä niin kuin johtajana ja organisaationa. On hyvä esimerkki, kun hyvin moni johtaja sanoo, että on hirveä kiire. Ja sitten, että ei ole oikein aikaa tämmöiselle. Ja sitten kun kysyy vähän enemmän, mistä se kiire tulee? No kun tiedät, että mä saan niin paljon maileja, mä saan niin paljon soittoja ja lähestytään eri kanavista, että ei tässä paljon niin kuin ehdi. Sitten mä kysyn, että ketkä niitä maileja laittaa tai ketkä soittaa? No mun henkilöstö. Ja sitten tullaan siihen kysymykseen, että miksi soitetaan? No vaikka varmistetaan, että onko tämä ok, tämä tietty päätös. Just näin. Tai kysytään mielipidettä tai sitten haetaan linjausta. Ja silloin meille muodostuu just tämmöisiä niin kuin pullonkauloja, että jos kaikki pitää varmistaa esihenkilön kautta, niin totta kai se tappaa meissä sitä autonomiaa, vaikuttaa työn merkityksellisyyteen, mutta olisi semmoinen mahdollisuus, että jos minä työntekijänä soitan sulle ja sä olet mun esihenkilö, niin mä tiedän, että sä tulet kysyä ensimmäisenä, että hei, miten sä Markus ratkaisi sitten ongelman? Ja kun tätä tapahtuu 5 kertaa, niin se saattaa miettiä silloin ennen soittoa, että sä varmaan kysyy tämän, ootas nyt. No joo, näinhän mä voisin ratkaista sen. Mä ehkä kysäsen vielä kollegalta tuosta, että mitäs se on. Joo, selvä. Eli soitto jäi tekemättä. Se on naulan kantaa, koska sitähän se coachaava ja valmentava ote on, että pyritään löytämään ja tukemaan sitä ihmisen omaa potentiaalia ja itseohjautuvuutta ja tavoitteellisuutta. Niin sitä kautta se organisaatio toimii ketterämmin. Joo, ja se mikä on hienoa siinä, että kun tulee kokemuksellisuus coachatuksi tulemisesta, niin kun sitä saa tietyn verran, niin se jää elämään sussa. Eli se Elinan kysymys, että miten ratkaisisit tämän tai mikä on este, niin sä rupeat kyselemään niitä myös itseltäsi. Kyllä. Ja se on se juuri, että tämä itseohjautuvuus ja sitten on se ajankäyttö, mikä tahansa, niin sä voit vähän haastaa sitä omaa ajattelua ja sitten saada aikaan niin kuin muutoksia myös tunnepuolella, joka sitten ohjaa meitä super paljon. Niin siinä on myös tämä niin kuin itsensä coachaamisnäkökulma. Kyllä. Mutta kerro siitä, kun varmaan katsojia kuulijoita kiinnostaa se, että mikä merkitys nyt sitten vaikka sertifioinneilla on, että miksi sellainen kannattaisi hommata?
Joo, tämä sertifiointiasia on semmoinen, mikä puhututtaa paljon ja siitä tulee varmaan eniten kysymyksiä minullekin. Ja se ei ole kauhean yksinkertainen, ainakaan niin kuin ulkopuolisen silmiä ajateltu. Mutta siis mä yritän yksinkertaistaa sen näin, että on kahdenlaisia sertifiointeja coaching-alalla. Jos ajatellaan meitä BCI:llä, niin meillä on Certified Business Coach-koulutus. Sä saat siitä sertifikaatin. Voisi ajatella, että se on ikään kuin tämmöinen kansallisen tason sertifikaatti. Se on meidän antama sertifiointi sille sun coaching-osaamiselle ja takuu sille, että sulla on taidot ja tiedot tehdä coachausta ammattimaisesti. Sekä eettisesti huomioiden niin kuin ydintaidot, ICF:n ja EMCC:n määrittelemät, että se on laadukasta coachausta. Mutta sitten on tosiaan erikseen kansainväliset sertifikaatit, joita myöntää sitten esimerkiksi International Coaching Federation ja European Mentoring and Coaching Council. Se on vaikea sanoa. Se on tosi vaikea sanoa. Se on aika hyvin vedit. Mä 2 vuotta opetellut sitä, niin nyt se alkaa mennä. Joo, mä en lähtisi tuohon vielä, että mun pitää vähän treenaa. Joo. Mutta tosiaan niin nämä on 2 ehkä niitä isointa kansainvälistä coaching-järjestöä, jotka sitten antaa kansainvälisen sertin. Ja sen sertin saa käytyään tietysti niin kuin heidän akkreditoiman coaching-koulutuksen, mitä nyt esimerkiksi meillä BCI:llä on. Ja sen lisäksi tarvitaan sitten ihan puhtaasti tehtyä coaching-työtä, tietty tuntimäärä, riippuen haetko ICF:n tai EMCC:n. Ja sitten riippuen tosiaan järjestöstä, niin EMCC painottaa enemmän tämmöistä coaching supervisionia, mitä tarvii siihen coaching-osaamisen päälle. ICF taas enemmän tämmöistä mentor coachingia. Eli heillä on vähän omat vaatimuksensa, mutta sä voit hakea niitä, kun ne tietyt speksit täyttyy. Sä saat kansainvälisen sertin ja se kansainvälinen serti on semmoinen, mitä edellytetään ja vaaditaan nykypäivänä aika paljon isoissa organisaatioissa, julkishallinnon puolella, kuntapuolella. Siellä on aina. Siellä on aina vaatimus. Kyllä, että se on se minimivaatimus yleensä, että pitää olla se ikään kuin alimman tason kansainvälinen sertifiointi. Mutta mä kannatan itse ihan täysin tätä sertifiointisysteemiä, koska se ei ole mikään läpihuutujuttu se sertifioituminen, vaan sä joudut oikeasti osoittaa sun osaamisen, kokemuksen, ammattitaidon, niin kun sä saat sen kansainvälisen sertin, niin kyllä se aika hyvä tae on jo siitä osaamisesta. Niin kuin meillähän on se ongelma, että mä voin tänä aamuna herätä ja päättää, että musta tulee coachi. Sitten sä laitat nettisivut pystyyn ja siellä lukee coach. Eikä sitä ole suojattu nimekkeenä. Sitä ei ole suojattu millään tavalla ja varmasti paras tapa. Sitten tietenkin kokemus näyttää, että kun yhteistyötä tekee, että mitä se kaveri osaa. Mutta näin ennakkoon, niin mäkin näen tämän, että yhä useampi vaatii sitä. Ja mä näen, että 5 vuoden, 10 vuoden päästä, niin jos sulla ei ole, niin laihaksi käy. Kyllä. Ja nyt varsinkin, kun nämä tekoälycoachit astuu kuvioihin, jotka pystyy tällä hetkellä coachaamaan jo ACC-tasolla, joka on siis kansainvälisen sertifioinnin se ensimmäinen taso ICF:llä, niin täytyyhän sun pystyä coachina osoittaa, että sä osaat sen ehkä, sulla on jotain tarjottavaa sen päälle, niin kyllä mä näen, että trendinä tulee myös olemaan se jatkossa, että se ikään kuin se perustaso kansainvälisessä sertifioinnissakin, se on jo niin kuin se perusolettamus. Ja sen, jos sä haluat menestyä, niin sun täytyy jo nousta sinne niin kuin seuraavalle tasolle sertifioinnista. Sitten puhutaan sitä PCC, professional tai master-tason sertifioinneista. Että kyllä niillä merkitys on, varsinkin tulevaisuudessa. Just näin, ja meidän pitää siis nostaa tasoamme. Kyllä. Siis mun mielestä tämä on niin kuin kiva asia, että tekoäly vähän haastaa ihmistä, että jos sä vedät semmoisen perus Grow-mallin mukaan siellä ja se jää siihen, niin tekoäly pesee sut niin kuin mennen tullen. Kyllä. Kerro vähän siitä siis, tuo oli tosi mielenkiintoinen, satuttiin aamulla tässä juttelemaan ohimennen, niin sä olit siis tämmöisessä hetkessä mukana, missä sä näit, että tekoäly coachaa. Joo. Kerro lyhyesti, mitä siinä tapahtuu.
Joo, tämä oli tämmöinen kansainvälinen coaching läbi ja tarkoitti siis sitä, että meitä oli livenä coacheja seuraamassa, kun tekoäly coachasi ihmisasiakasta. Eli se oli ihan todellinen coaching-tilanne. Niitä oli 3 parinkymmenen minuutin coachaussessiota ja tekoäly kyseli, coachasi, veti sen prosessin ihan ammattimaisesti läpi ja oli todella mielenkiintoista. Ja mitä nyt linkkariin kirjoitinkin tänä aamuna siitä pienen storin, niin hämmentävää, vaikuttavaa ja jopa hieman pelottavaa oli seurata sitä, kuinka hyvä se oli työssään se coachi. Ja hienointa oli se, että päästiin haastattelemaan näitä coachattavia jälkeenpäin, että miltä se tuntui olla sen tekoälyn coachattavana. Niin sieltä nousi mielenkiintoisia asioita, että kun ajatellaan, että me ihmiscoachit perustellaan aina itsellemme, että no ei se tekoäly voi korvata sitä ihmismäistä läsnäoloa ja luottamusta ja sitä ja tätä, niin nämä coachattavat taas itse kertoi, että he koki niin kuin, että se luottamus oli heti läsnä sen tekoälyn kanssa ja se tekoäly osasi hienosti kysellä kysymyksiä, koska sillä tekoälyllä ei ole mitään ennakko-oletuksia, ei mitään ennakkoasenteita, jotka vaikuttaisi siihen coachaukseen. Tabula rasa. Tabula rasa, niin kuin puhut, että tekoäly pystyy toimimaan nimenomaan ilman mitään niin kuin omia vaikutteita siellä taustalla. Ja se esitti todella hienoja syventäviä kysymyksiä. Veti lopussa vielä niin kuin jatkokysymyksiä, onko jotain vielä, mistä haluaisit keskustella mä en muista, mihin mä rupesin tässä vastaavaan, mutta oli vaikuttava kokemus. Juuri tuohon ja sitten vielä yksi, minkä muistan, mitä kerroit, oli se, että kun sitä pääsi seuraamaan sitä ihmistä, että se oli siinä ruudulla, niin siellä tapahtui siis oivallusta, että sä näit, että se lamppu syttyi. Kyllä, joo. Mehän nähtiin sitten tietysti livenä tämän coachattavan niin kuin ilmeet, eleet, kun hän luki ne coachin kysymykset ja kommentit ja niistä coachattavan ilmeistä jo näki, että siellä tapahtui isoja asioita ja näki, milloin se lamppu syttyi ja he oli itse todella niin vaikuttuneita ja saivat oikeasti apua siltä coachilta. Että kyllä mä itse mietin siinä kohtaa, että siinä vaiheessa, kun tämä tekoäly saa sen ikään kuin ihmismuodon, se saa sen jonkun ihmismäisen avatarin ja se pystyy, mikä on jo täysin mahdollista, se pystyy lukemaan sun ilmeitä ja analysoimaan niitä ja yhdistämään siihen coachingiin, niin siinä vaiheessa ollaan todella pitkällä, että mitä sä pystyt ihmiscoachina silloin tarjoamaan siihen vielä päälle? Mä oon ollut yhteyksissä tuonne Bostoniin. He on kehittänyt tämmöistä siis myyntiin tämmöistä älykkyyttä, eli analysoidaan puhetta. Analysoidaan sitä, että mitä asiakas sanoo, millä äänensävyllä. Ja sitten myyjälle tulee ruutuun siis ilmoitus, että puhu vähän hitaammin, ole vähän empaattisempi, kuuntele enemmän, ole vähän innostuneempi. Joo. Ja tämmöistä älykkyyttä vielä kun siihen lisätään, sitten sinne lisätään just tämmöistä jotain avataria ja muuta, niin me ollaan maailmassa, jota me ei ehkä vielä edes ymmärretä. Ei. Mutta tämä on ennen kaikkea mielenkiintoista ja ennen kaikkea olen innostunut tästä asiasta. Näin. Ihan sama, että tässä taas pitää muistaa, että näihin voidaan niitä kauhukuvia maalailla ja ihan varmasti on niin kuin varmaan linjoilla nytkin henkilöitä, jotka nousee varpaille, että hetkonen, että ei. Mutta se nimenomaan se mahdollistaa sen coachauksen kaikille. Että joku päivä meillä on, kun sä avaat aamulla läppärin, niin sulla on siinä se coach-kumppani niin kuin toivottamassa hyvät huomenet ja kyselemässä vähän fiiliksiä. Ja hän tavallaan toimii. Mä puhun hänestä nyt. Puhu vaan, se toimii. Joku varmaan älähtää siitäkin, pitäisi sanoa se, mutta mutta mä puhun nyt hänestä tekoälystä. Niin hän toimii sun kumppanina siinä työpäivän aikana. Yes. Auttaa sua. Sä voit sparrailla senkaan, jos tulee joku
mistä sä haluat keskustella, niin se on koko ajan siinä sun apuna. Niin mikä apu sillä on siihen, varsinkin tämmöisenä etätyöaikana, kun me tehdään yksin töitä etäkonttoreissa, niin sulla on joku siinä. Oli se sitten tekoäly tai ei. Kyllä. Ja sitten taas toisaalta se, että ei tietenkään se korvaa meitä ihmiskoutseja kaikessa, mutta kyllä se paljon tuo toivottavasti hyvää. Mieti, kun avaisit läppärin ja siellä lukisi, että mitkä ovat tämän päivän niin kuin must win battles, niin kuin tehtävät, nimeä 2. Voit onnitella itseäsi, jos nämä toteutuvat. Niin tavallaan tämmöisiä pieniä niin kuin herätteitä sieltä. Niin. Joo, mutta hei, semmoinen, että nyt ollaan aika paljon tässä tekoälyssä ja näin, ja se on ihan ok, koska se on sitä tulevaisuutta, mutta kun kohtaat ihmisiä, jotka epäröi ja miettii, että hei, että pitäisikö mun nyt niin kuin lähteä kouluttautumaan, niin onko jotain semmoisia universaaleja syitä, miksi ihminen, siis mitä ne epäröi tai mitä ne pohtii, että lähteäkö vaiko ei? Hyvä kysymys. Mä voisin veikata, että hinta on totta kai yksi, että onko tämä niin kuin liian kallis minulle, se on varmaan ihan selvä asia, mutta sen lisäksi. Siis toki niin kun ihmiset miettii sitä varsinkin tämmöisenä kiireisinä aikoina, että kuinka laaja tämä koulutus on, riittääkö mulla resurssit tähän. Monella on se kysymys, että no onko mä edes niin kuin, onko mä oikea henkilö tähän koulutukseen, että minkälaisia ne muut ihmiset, jotka sinne koulutukseen tulee, minkälaisista lähtökohdista ne tulee. Ja itsellä oli ihan samat ajatukset silloin, kun tähän koulutukseen menin. Mä olin silloin itse hyvinvointialalla töissä ja jotenkin semmoinen kuvitelma, että coach-koulutukseen, business coach-koulutukseen varsinkin menee vaan tämmöiset suuret johtajat ja HR-gurut ja näin poispäin, että mitä minä tavallinen tallaaja täällä teen. Mutta sehän oli aivan niin kuin huikea kokemus. Sehän avasi oman ajattelun ja se antoi siihen omaan esihenkilötyöhön, myyntityöhön ihan hirveästi niin kuin työkaluja ja sitä läsnäoloa ja kaikkea, mitä kuvitteli, että kyllä mä nämä osaan. Mutta enhän mä osannutkaan niitä. No mähän menin ihan takki auki kanssa, että kun mä oon kuitenkin valmentava esihenkilö ollut ainakin 15 vuotta ja menin sitten vähän takki auki, että no tuttua juttua ja mä oon tämän kertonut monta kertaa, en ehkä kerro, mutta tuli todellisuus vastaan. Siis vartissa, coaching-tilanteessa. En kerro siitä sen enempää, se on kerrottu monen kertaan. Mutta juuri näin, että se on aika yllättävä, että se on aika mullistava. On. Siis oman ajattelun kautta ja sitten loppujen lopuksi kaikki, mitä meillä on, niin on se niin kuin se oma ajattelu. Ja näin, että joo, sitten varmaan semmoinen kysymys on työnantajilla, että jos työntekijä kysyy, että hei, että mä haluaisin osallistua tämmöiseen, niin se maksaisi nyt X verran, niin mikä se ROI siellä sitten on, että mitä me tästä hyödymme, niin mitä ajatuksia sulla tästä on? No kyllähän se on jo pelkästään sen henkilön itsensä henkilökohtainen muutos ja kasvu, mikä yleensä kyllä näkyy positiivisessa mielessä siellä työpaikalla. Että oli hän sitten asiantuntija, myyjä, esihenkilö tai johtaja, niin se vuorovaikutuksen taso muuttuu ja parempaan suuntaan. Mutta sitten sillä on paljon niin kuin kerrannaisvaikutuksia. Tokihan koulutuksessa tehdään hyvin paljon käytännön coachausta ja moni tekee sen coaching-harjoittelun siellä omassa organisaatioissa. Jos ajatellaan, että tämä henkilö coachaa 20 tuntia sisäisesti henkilöitä organisaatioissa, jotka pääsee yhtä lailla kasvamaan ja oivaltamaan asioita ja ehkä kehittymään siinä omassa työssään, niin voi vaan niin kuin laskea, mitkä ne kerrannaisvaikutukset on sitten pidemmällä aikavälillä ihan yleisesti hyvinvointiin, tuottavuuteen. Ja vielä jos sieltä saadaan sieltä organisaatiosta sitten ehkä myöhemmin muita ihmisiä mukaan koulutukseen, lähdetään rakentamaan sitä coachaavaa, valmentavaa otetta ja kulttuuria, niin sittenhän taivas vaan on rajana, mihin voidaan päästä. Ja mä oon kohdannut myös semmoisia, että yksi henkilö organisaatiosta on käynyt koulutuksen ja sitten hän ammentaa siitä vaikka johtoryhmälle, että käydään oikeasti läpi
niitä asioita ja saadaan sitä kautta sitä sisäistä kykyä, osaamista coaching-taitoihin. Että semmoistakin on tullut vastaan. Kyllä. Joo. Ja nythän on hienona ainakin mitä itse olen huomannut tässä koronavuosien ja ehkä niin kuin viime syksyn kovan laskusuhdanteen jälkeen. Nyt selkeästi jotain on tapahtunut organisaatiossa, koska meillekin on tullut useammasta isosta organisaatiosta useampi henkilö kerralla koulutukseen. Et se ei ole enää se yksi, joka lähetetään vähän niin kuin pioneerina tutkimaan, että mikä tämä coaching-homma on, vaan nyt on jo alettu ymmärtää, että hei, tämä on oikeasti, tätä me tarvitaan tässä hetkessä haastavina aikoina. Ja sitten sieltä lähetetäänkin kerralla useampi henkilö. Sehän on aivan loistavaa, että he pääsevät vielä niin kuin sparrailemaan keskenään sitä kokemusta ja niitä oppeja, mitä sieltä koulutuksessa tulee. Ja taas jokainen heistä coachaa siellä organisaatiossa, niin sehän on vaan niin kuin kertaa X ne hyvät puolet. Mikä on sun tämmöinen mieleen painuvin kokemus coachingista? No mun täytyy sanoa, että mulle kaikista hienoita itse asiassa on nähdä näissä meidän koulutuksissa niin se muutos, mikä tapahtuu niissä ihmisissä siinä niin kuin ensimmäisen koulutuspäivän ja viimeisen koulutuspäivän välillä. Siinä tapahtuu jotain taikaa ja sitä mä monesti sanonkin meidän aloittaville ryhmille, että on hienoa nähdä teidät nyt ja sitten 6 kuukauden päästä, kun ollaan siellä viimeisessä koulutuspäivässä. Ja he on ollut siellä coachattavana osana koulutusta, he on päässyt niin kuin jakamaan niitä, niin se on ihan uskomatonta. Se niin kuin aistii, kun sä tuut sinne viimeiseen koulutuspäivään, että ne ihmiset on jotenkin läsnä olevimpia, niistä huokuu semmoinen tietty rauha. Niin musta se on jotain niin kuin todella hienoa. Sä oot tullut myös coachatuksi. Kyllä. Muistatko sieltä hetkiä tai asioita, mitkä sulla on jotenkin mullistunut, muuttunut, kirkastunut, ohjannut? Kyllä ihan siis, ei nyt ehkä semmoista niinku yksittäistä, nyt suoraan semmoista yksittäistä ikään kuin aha-elämystä. Suurin vaikutus itselle siinä coachingissa oli niin kuin huomata se, että miten mä itse olen kommunikoinut tähän asti. Ja sitten toisaalta nähdä se avointen kysymysten voima ja vaikutus. Ja miten joku yksi kysymys tai pelkästään se, että sä puhut ääneen asioita jollekin, niin miten se loksauttaa palat kohdalleen. Ja jos nyt pitää, niin kun, onhan tässä nyt aika mullistava vaikutus coachingilla ja coaching-koulutuksella itselle ollut, että kyllähän sen myötä meni alavaihtoon ja työpaikkavaihtoon ja Mutta mies on säilynyt. Mies on säilynyt. Koti ja mies ei mennyt vaihtoon, mutta aika lailla kaikki muu. Eikä varmasti ilman tätä niin kuin coaching-kokemusta niin ei välttämättä olisi tapahtunut sitä. On pakko sanoa. Mä oon varmasti tämän sanonut jo monta kertaa, mutta siis se coaching mahdollisti minulle siis täysin uuden elämän. Ja tarkoitan sitä, että se mahdollisti sen, että mä irtaannuin palkkatyöstä. Mulla oli tosi hyvä coachi. Kiitoksia Pekka Ruutille. Kumpöille golfin laidalla tapahtui taikoja. Niin siksi juuri me tarvitaan tämä kokemuksellisuus tähän. Kyllä. Joo. Kerro vielä se, että mikä on muuten parasta sun työssä? No kyllä se on se, mitä sanoin. Se nähdä se muutos niissä coachattavissa, coaching-koulutettavissa. Ja se, että joka päivä pääsee oppimaan itseään viisaammilta. Tämä on niin kuin etuoikeus sekä omassa työssä että näissä meidän coach-verkostoissa, missä itse on. Ja niin kuin nähdä niitä eri tapoja tehdä coachausta ja kuinka fiksuja, viisaita, läsnä olevia ihmisiä tässä on. Yksi istuu tässä edessä. Hienoa päästä tekemään yhteistyötä heidän kanssaan. Kuin myös.
Nyt on painetestin aika. Apua. Nyt tuleekin vähän erilainen juttu. No? Koska mä tiedän, että sä kestät tän. Mä tunnen sut. Pitääkö mun ruveta punnertamaan? Ei. Lauri pelkäs samaa viime jaksossa. Mä pyysin sua valmistautumaan sillä tavalla, että sulla olisi joku ongelma. Löysitkö jonkun ongelman liittyen työhön tai joku haaste? Joku semmoinen, missä sä kaipaisit ehkä ajattelukumppanuutta. No, kyllä mä nostan nyt omalta kohdalta samaa, mikä varmaan isolla osalla meitä coacheja on, tämä myynti. Ja se, ehkä se ihan puhtaasti se luurikammo. Onko tämä on vähän radikaalisti sanottu, ei se nyt kammo ole, mutta niin. Välttely. Joo, ja hienoa, että sä uskallat sanoa, koska monille pelkästään ton sanominen on jo niin kuin iso asia. Mutta nyt otetaan ihan mini-coaching. Okei, no niin. Meinasin alkuun, että olisit saanut itse valita, että toimitko coachina vai coachattavana, mutta mä päätin sitten silleen, että mä oonkin tässä coachi. No niin, mahtavaa. Käytin oikeutta. Joo. Kerro lisää tästä sun haasteesta eli luurikammusta. Miten sä kuvailisit sitä? Minkälaisia tunteita se herättää? No se on jotenkin ehkä semmoinen möykky. Mä tiedän, että mun pitäisi siihen tarttua, mutta musta tuntuu, että se vie niin paljon aikaa kiireisessä arjessa ja tämä on ehkä semmoista itsepetosta, mutta tietyllä lailla. Että mä vakuuttelen itselleni, että mä en ehdi tehdä sitä. Että se vaatii aikaa, mun pitäisi valmistautua ja googlettaa ja spiikki miettiä ja sitten mä soitan ja kuka ei vastaa. Ja sitten taas toista, jos mä soitan ja mä en tiedäkään, mitä mun pitää sanoa ja nolaan itteni puhelimessa ja sitten ne vielä sanoo mulle ei. Kuvaa vielä tarkemmin tätä möykkyä. No se on ehkä se, mä oon kasvattanut siitä soittelusta, nimenomaan tästä kylmäsoittelusta semmoisen paljon isomman asian. Että se on jotenkin kauhean kompleksinen ja siinä on monta vaihetta ja se on tavallaan jotain, se vaatii niin paljon multa resursseja, että mun ei kannata edes tarttua siihen. Eli sä koet, että tämä on totta, ei kannata tarttua. No ei, kun mä koen, hyvä kysymys. Siis eihän se ole totta. Sehän on mun itselleni keksimä selitys. Että mun ei tarvisi edes kyllä mä tiedän, että loppupeleissä se on hyvin yksinkertaista. Pystytkö samaistumaan semmoiseen tilanteeseen, että sä olisit siellä omalla työpisteellä, sulla on siinä puhelin edessä ja siinä on näppäilty numero valmiiksi. Olisi lähdössä kylmä soitto asiakkaalle. Sulla on se puhelin kädessä. Ja osaatko kuvata sitä tunnetta, mikä sulla siinä hetkessä voisi olla? Vähän ehkä semmoinen epävarma, vähän jännittynyt, että osaanko mä nyt itseni tosi napakasti ja tehokkaasti siinä puhelimessa esitellä, että se ihminen kiinnostuu siellä luurin toisessa päässä. Että varmaan nyt kun sä sanot tämän, niin tässä nyt tämä coachingin hienous selkeästi alkaa taas näkymään, että eihän se, tähänkin ratkaisu loppujen lopuksi on se, että mä mietin sen valmiiksi, mä kirjoitan itselleni speakin ja opettelen sen. Tai sitten en opettele enkä kirjoita, vaan soitan ja katson mitä tapahtuu. Koska kyllä mä nyt osaan ihmisten kanssa keskustella. Mutta miksi sitä jännittää sitten tuommoissa myyntit? Jotenkin se on ehkä se paine, onnistumisen paine, mikä siellä puristaa takana. Olipa hienoa ajattelua. No, kiitos. Historiassa muuten, kun sä oot sit kuitenkin, eikö näin, niin sä oot soittanut? Olen, yes. Kyllä. Miten ne on mennyt? No hyvinhän ne on. Siis enhän mä ole itseäni mokannut siellä ja hyviä keskusteluja. Toiset on lyhyempiä, toiset vähän pidempiä. Suuri osa sanoo ei, joku ne sanoo joo. Että joku on sanonut joskus joo on, myös. On, loistavaa. joskus.
Those were the days. No, those were the days. Joo. Onpa hyvä kuulla. Ja kuinka tärkeänä, nyt liittyen tähän sun rooliin ja tehtävään, kuinka tärkeänä asteikolla 4–10 sä pidät tätä myyntityötä? Jos 4 on ei tärkeä, 10 on todella tärkeä. Kyllä se 10 on. Sanotaan, että 9 ja 10, vaikka jos mä nyt ihan rehellinen oon, niin tämähän on se tärkein asia. Eihän, niin kuin mä sanoin, ei ilman myyntiä ei ole mitään. Myynnillä mä varmistan itselleni työt ja kaikille ympärille oleville työt. Onko joku, mikä estää selkeästi nyt tämän toiminnan aloittamisen? Ei. Keltä sä voisit saada tukea tähän hankkeeseen? No musta tuntuu, että tässä vastapäätä voisi istua yksi, jolta voisi ainakin jotain sparrailuapua. Sä kutsuit mut sinne soittelemaan sun kanssa. Niin ehkä mä nyt tässä kameroiden läsnä ollessa tartun tähän kutsuun. Ihan oikeasti. Osaatko sanoa, että milloin tämmöinen hetki voisi olla mahdollinen? No mitä nopeammin, niin sen parempi. Lähdetäänkö ensi viikolla soittelemaan? Lupaatko? Lupaan. Heitetään tämmöiset niin kuin ilmafistpumpit tähän. Yes. Ja tämän vielä takeeksi, niin eikö me sovita niin, että ensi viikolla sovitaan aika. Mä tuun soittelemaan ja sitten vielä otetaan siitä joku todistusaineisto. Niin ja siis mä soitan myös. Niin, sä soitat myös. Ja siis skaba on aina tämmöinen, mä teen tätä joidenkin ihmisten kanssa, niin kumpi saa enemmän ei-vastauksia, niin se on voittaja. Mahtavaa. Mä oon monesti ollut voittaja. No hei, tuohon on ihan loistava lähestymistapa. Eikö se ole? Kyllä, se niinku pudottaa sen paineen sieltä ikään kuin onnistumisesta Eiks pois. Eikö näin? Kyllä. Palkitaan tekemisestä, eli tavallaan ei-vastauksia tulee, siis jos mä nyt mietin, niin 10 puhelua, ketkä vastaa. Niistä 2–3 innostuu. Joo. Ja että saat edes vastaamaan sen päättäjän, niin saatat joutua soittamaan 4 ja 4 vastaa. Ja sen takia siinä on just tärkeää, että siellä on prospektointi kunnossa, siellä on joku ohjelmisto, vaikka luuri AI, josta painamalla nappia tulee puhelu sille oikealle prospektille. Mutta katsotaan nämä. Mut hei, kiitos pienestä coaching-hetkestä. Kiitos itsellesi. Mä odotan jännityksellä ja mielenkiinnolla meidän soittelusessiot. Pitääköhän se nauhoittaa kanssa kaikki? Se voisi olla ja mä voisin mokailla vaikka eka. Niin. Että näin ei ainakaan kannata tehdä. Joo. Yes. Hyvä, mutta olipa kivaa. Jos siellä nyt joku miettii, katsoja, kuulija, että miten tämmöiseen koulutukseen sitten pääsee ja mistä infoa ja kenelle ottaa yhteyttä, niin mitäs sanot? No koulutukseen pääsee ottamalla joko suoraan yhteyttä minuun allekirjoittaneeseen, googlettamalla osoitteeseen www.bci.fi eli Business Coaching Instituutti. Sieltä löytyy meidän alkavat koulutukset ja siellä sivulla on myös itse asiassa kalenterilinkki mun kalenteriin. Eli jos haluat ihan henkilökohtaisesti jututtaa, kysellä lisää koulutuksista, niin mielelläni vastaan niihin lyhkäisen Teams-palaverin merkeissä. Jakso lähestyy loppua, mutta jotenkin mä haluaisin vielä, mulla tuli sellainen olo, että kerrataan vielä niin kuin yhtä asiaa. Että jos miettii sitä organisaatiota, jossa haluttaisiin kehittää tämmöistä coaching-osaamista, niin mitkä ne konkreettiset hyödyt nyt sille organisaatiolle ovat? No kyllä se on ihan tutkitustikin henkilöstön tyytyväisyyden kasvu, tuottavuuden kasvu sitä kautta, että henkilöstö pystyy toimimaan itseohjautuvammin, he pystyvät tekemään ratkaisuja nopeammin, he luottavat omaan toimintaan, kommunikoivat vapaammin, se lisää se valmentava ja coachava ote lisää
molemminpuolista kommunikaatiota, eli sekä sieltä johtajalta esihenkilötasolta, mutta myös sitten toiseen suuntaan. Et kaikin puolin kerrannaisvaikutukset sieltä hyvinvoinnista sinne tuottavuuteen. Varmaan mä tiedän, että varsinkin talousihmiset, toimitusjohtajat kaipaa niitä lukuja ja numeroita. Ja niitäkin löytyy itse asiassa. ICF on tehnyt tutkimuksia ja puhuttiin siis oikeasti 10% tuottavuuden kasvussa. Mutta nämäkin on totta kai aina tulkinnanvaraisia juttuja, mutta ICF:n sivuilta niitä löytyy niitä tutkimuksia. Eikö se ollut myös tämä panostuotossuhde 6-kertainen? Siis tämmöisiä tutkimuksia. Oliko jopa 2 kappaletta? Kyllä varmasti. Ja sitten tosiaan niin kuin puhutaan vielä erikseen niin kuin executive coachingista ja business coachingista ja kummassakin on aika huikeat ne luvut, mitä sieltä on saatu hyödyistä ja tuottavuudesta. Niin. Kyllä niihin kannattaa tutustua. Ja jos ei mitään muuta, jos epäilyttää johtajana tai yrittäjänä tai esihenkilönä, että onko tämä toimiva, niin kyllä mä ensisijaisesti suosittelen kokeilemaan itse. Eli ota coachi, kokeile miltä tuntuu olla coachattavana. 1 sessio. Yes, nimenomaan. Se avaa erittäin hyvin ne hyödyt. Tämä on muuten tosi hyvä pointti, että kun me ollaan vähän kangistuttu ehkä siihen, että on coaching-prosessi, jossa minimissään tavataan 5 kertaa. Tai 5 kertaa on jotenkin jäänyt vähän. Niin mulla on kokemuksia siitä, että joku haluaa kokeilla kerran, 2. Mulla on ollut siis 1 kerran kokeilu, sitten on ollut 2 kerran, 1 halusi 3 kertaa. Niin kuin vaan kokeilla, että miltä tämä tuntuu. No sitten on osasta tullut jatkoa, osa on jo sitten saanut sen, mitä halusi. Että ei pidä ajatella niin, että se on hirveän kallista ja ostaa vaan 5, vaan lähtee just näin kokeilemaan. Kyllä se coachingin voiman pystyy todeta jo yhdessäkin sessiossa ja se voi olla jopa 20 minuuttia riittää siihen, että sä saat jo ihan jonkun mullistavan aha-elämyksen tai ratkaisun johonkin. Tähän loppuun niin mulla on sellainen pakottava tarve sanoa, että pidän sinusta. No, kiitos. Kuin myös. Me tavattiin siis Summer of Sales-tapahtumassa ja mä marssin sinne sisään. Sä olit siellä vastassa hymyilemässä ja sä tunnistit mut. Ja sä tulit juttelemaan ja jotenkin se homma lähti siitä niin kuin tosi luonnollisesti liikkeelle. Ja ollaan nyt aika paljon tässä juteltu, pidetty yhteyttä ja näin, niin ammattilainen paikallaan. Kiitos tosi paljon tästä, että tulit tänne ja toivottavasti täällä ja uskon, että kuulijat ja katsojat sai nyt joitakin ja ehkä enemmänkin vastauksia näihin hyvin usein kysyttyihin kysymyksiin. Kiitos, kuin myös. Kyllä on ollut ilo tehdä töitä ja käydä keskusteluja sunkaan. Että täytyy tässä kohtaa sanoa, että linkkarista tunnistin, että kyllä sillä sun linkkaripöhinällä jotain vaikutuksia on ollut. Niin, ja kuitenkin hymyilit, kun tavattiin. Niin. Ilmeisesti. Sekin vielä. Niin, ilmeisesti ei ole ihan täysin epäonnistunut siinä, mutta joo, kiitos kovasti. Onko jotain terveisiä, mitä sä haluaisit vielä lähettää katsojille, kuulijoille? No kyllä ehdottomasti, jos coaching ei ole sulle vielä tuttu juttu, niin kokeile sitä. Se on ihan mun mielestä ensimmäinen askel. Sä saat yhdestä kerrastakin, voit saada jo todella paljon ja sä näet sen coachingin vaikutuksen. Ja sen jälkeen rohkeasti kouluttautumaan. Oli tavoitteena sitten ryhtyä coachiksi tai ei, niin sä saat siitä omaan työhön, omaan elämään niin paljon työkaluja, apuja, osaamista, sitä läsnäoloa, että kyllä mä takaan, että sillä positiiviset vaikutukset on. Siinä on tavallaan, mitä ollaan keskusteltukin, niin kuin vaihtoehtoja se, että hyödyntää niitä taitoja työssä ja vapaa-ajalla. Kyllä. Siinä on vaihtoehtona, että ryhtyy osa-aikaiseksi yrittäjäksi. Tai sitten voi käydä niin kuin mulle kävi, että tästä tuli ammatti. Just näin. Kuin myös. Vaihtoehtoja monenlaisia. Kyllä. Kiitos. Loistava
Elina Koponen tästä. Tämä oli taas kerran hieno kohtaaminen. Mulle jäi tosi hyvä mieli. Minkälainen mieli sulle jäi tästä? Tästä jäi erittäin energisoitunut mieli. Jatketaanko vielä 1 tunti? Jatketaan. Joo, pistetään mikit kiinni. Kyllä. Hyvä. Hei, kiitoksia sulle. Jakso oli nyt tällainen tällä kertaa ja ota kaikki Muutosakatemian kanavat seurantaan, käy tykkää ja Coaching podcasti, niin jos et sä ole painanut sitä tilaa-nappia sieltä, niin paina nyt ihmeessä. Paljon hyviä vieraita tulossa vielä ja meidät löydät www.muutosakatemia.com osoitteesta. Ja saa olla yhteydessä mitä tahansa kysymyksiä coachingiin liittyen. Se on moi. Seuraava jakso.